Tervetuloa Turun helluntaiseurakunnan rohkaisua psalmeista lähetyksen pariin. Tänään käsittelemme psalmia 42 ja luen sieltä jakeet 2 ja 3. Niin kuin peura kaipaa vesipuroille, niin minun sieluni kaipaa sinua, Jumala. Minun sieluni janoaa Jumalaa, elävää Jumalaa. Milloin saan tulla ja nähdä Jumalan kasvot? Psalmin kirjoittaja paljastaa kaipaavansa Jumalan läheisyyttä ja Jumalan läsnäoloa. Varmasti jokainen meistä ainakin välillä huomaa elämässään, että itse asiassa kun oikein pysähtyy ja oikein kuuntelee, niin tunnistaa omassa sydämessään tämän saman kaipauksen ja saman tyhjyyden, joka huutaa, Jumala, voisinko päästä lähemmäksi sinua? Voisinko kokea läsnäoloasi ja läheisyyttäsi? Tahdon tänään rohkaista sinua ja myöskin itseäni, että Jumala ei ole kaukana yhdestäkään meistä. Jos koet, että joku synti on tullut sun ja Jumalan väliin, niin tahdon rohkaista sinua, että Jeesus on tänäänkin halukas puhdistamaan sinut. Jeesus on tänäänkin halukas antamaan anteeksi sinun syntisi. Hän on vielä halukkaampi, hän on vielä palavampi rakkaudessaan sinua kohtaan, kun sinä ikinä voit olla häntä kohtaan. Jumala etsii sinua, kaipaa sinua ja on tehnyt kaikkensa sen eteen, että hän saisi yhteyden sinuun. Joten pysähdy tänään, puhu Jumalalle, kuuntele mitä hänellä on sinulle sanottavaa. Anna Pyhän Hengen kirkastaa sinulle Jeesuksen kasvoja, Jeesuksen persoonaa, hänen kunniaansa ja valtasuuruuttaan. Ota vaikka hetki tai toinenkin Jumalan sanan äärellä ja anna hänen puhua sinulle sen kautta. Rukoillaan yhdessä. Kiitos Jeesus siitä, että sinä olet Pyhän Henkesi kautta jokaisen meidän elämäntilanteessa ja hetkessä, tässä ja nyt. Sinä et ole kaukana yhdestäkään meistä, vaan sinun läheisyytesi ja läsnäolosi on meidän kätemme ulottuvilla. Herra, me halutaan tässä hetkessä pysähtyä ja hiljentyä sun kasvojen edessä. Ja me rukoillaan sitä, että sinun läsnäolosi vaikutus saisi ympäröidä meitä. Anna meidän päästä lähemmäksi sinua. Anna meidän elää sinun läheisyydessäsi. Jeesus, avaa meidän korvat kuulemaan sinun äänesi ja avaa meidän sydämemme vastaanottamaan sitä, mitä sinä haluat meille puhua ja sanoa. Saanko sinun sanasi vaikuttaa meidän elämässä muuttavalla tavalla, uudistavalla tavalla, rohkaisevalla ja toivoa luovalla tavalla? Anna sen vaikuttaa meidän tahtomiseen ja tekemiseen ja meidän elämän valintoihin. Jeesus, tulkoon sinun valtakuntasi ja tapahtukoon sinun tahtosi meidän elämässä tänään. Aamen.